täällä on nyt oikeastaan kaikki vaiheet aika hyvin käynnissä näin toukokuun puolessa välissä, että aika suuri osa kaikista vanhusrakenteista on purettu ja alettu rakentaa sitten noita alusrakenteita jo uudestaan eri puolilla taloa. Visuaalisia kuriositeetteja, mitä on täältä purkujalta tullut esiin. Hyvän näköistä työn jälkeen ollut purkujalta, mutta sitten on paikotellen tullut tämmösiä paikkoja esiin, että on nähty, että on vähän niin kuin omat kädet, mutta vatasen jalat, että sitten ei ole enää. Näkyy tämmöinen seinä, missä on aika paljon näitä vuotojälkiä. Puu kertoo meille sen, että siellä on vettä virrannut ja sitten on tämmösiä aukkoja tai rakenteessa, mitä me ei ole tehty, vaan ne on siellä ollut. Kaikilla tosin tämä ei ainakaan niinku vastaa semmoista hyvää rakennustapaa 2021 vuoden näkökulmasta. Että eduskuntatalolle päin oleva länsipuoleinen lasiseinä, tämä on 7 metriä korkea ja me on huomattu tässä, että tämä on tämmöisillä muutamilla aika pienillä ruuveilla kiinni. Tässä kun mennään vähän eteenpäin, niin sitten ruvetaan huomaa, että ne ruuvit on mennyt poikki ja tätä saa ihan sormin liikuteltua tätä seinää. Sitten kun tähän tulee sopiva tuulikuorma, niin tämä olisi voinut hyvällä tuurilla kaatua tämä koko seinä tästä. Elikkä nyt ollaan gallerioiden kolmoskerroksessa ja täällä on katossa sitten vesikatolta tuommoiset rusetti-ikkunat valaisee tätä tilaa myös. Niiden rakenteissa on havaittu merkittäviä puutteita ja sen takia me ollaan sitten rajattu tämä ikkunoiden alapuolinen alue lippusiimoilla, jotta sinne ei ennen korjauksia mennä. Tosiaan, että 27, mutta eilen oli 30 täällä, samalla sivulla, että Kalepan. Kyllähän näitä aina tässä 40 vuoden aikaa silloin ollut näitä lämpöisiä työmaita, mutta kyllä tämä on yksi kärkipäästä. Joo. Kivaahan tämä on, kun on lämmintä. Joo. Kilot vähän tippuu tässä. Kyllä tämä on kuin saunassa olisi. Tässä talon itäsivulla tuli vastaan tämmöinen ei ihan odotetunlainen vanha ulkoseinän rakenne, missä todettiin, että me ei oikein pystytty paikantamaan höyrysulkua tuolta levytyskerrosten välistä, minne sitä on ollut tarkoitus asentaa ja nyt on päädytty sitten varmistaa tämän seinän toiminta myös tällä ilmansulkuruiskutuksella. Näille vanhoille betoniseinille on käynyt pieniä pullahduksia talon rakennusvaiheessa. Seinästä löytyy ehkä semmoista joitain kymmeniä millejä mittaheittoa. Uudet seinärungot rakennetaan näiden kulmarautojen varaan. Sitten on tämmöisiä linjapukkeja tähän seinän eri nurkkiin laitettu, mihin saadaan sitten toi lopullinen julkisivupinta merkattua niin, että saadaan talon muoto säilyy sitten alkuperäisen kaltaisena, eikä välitetä näistä betonin pullahduksista sitten. Tässä on näitä tämmöisiä Kiasman kuuluisia lasilankkujulkisivun lasilankkuja, jotka tuossa kolmisen vuotta sitten uusittiin, mutta niissä oli semmoinen jännä piirre, että ne alkoi kellastua auringonvalossa. Siellä on alkuperäistä ja sitten on kolme vuotta sitten asennettua ja sitten on tämmöistä uutta vaihtoehtoa ja näiden värisävyä on yritetty tässä vähän vertailla ja valita sitten oikeaa lasilankkua tänne. Sitä aletaan sitten tässä meidän hankkeen lomassa vaihtaan tuossa loppukesästä ja syksyllä sitten sellaiseen versioon, joka ei sitten kellastuisi tuonne seinään. Titaanisinkkipelti, eli siinä on sinkkipeltiä, jossa on osuus titaania ja se on ominaisuuksiltaan varmaan jonkun verran hauraampaa kuin tuommoinen tavallinen pelti, eli käsittelyssä tarvii varoa, että se ei sitten lähde halkeamaan. Että jos on hanskat likaisia, se tekee jälkeen, mutta sitten varovasti pöly saa kyllä vielä putsi, mutta
tällaista muuta roskeikaa, pientä hiekkaa, jos tarttuu johonkin. Joo. Ja tekee pikku naamun saman tien. Meillä on tosiaan tähän vaan tietyt peltimiehet, jotka on käynyt tämän materiaalin koulutuksen. Ja sitten tähän ei määrättömästi voi lisää tekijöitä ottaa. Ne on vaan ne, jotka on sen koulutuksen käynyt ja osaa tätä materiaalia käsitellä. Se on niinku lekurihomma vähän. Mutta julkkaripuoli on tärkeää, että näkee, että varovasti mennään eteenpäin. Ei osumalla tässä onnistu. Vauhtilla ei pysty tekemään. Eli tässä me uusitaan nämä koko talon ympäri nämä sokkelin vesieristykset ja uusitaan tämä rakenne täyttää nämä nykyvaatimukset. Eli täältä on poistettu kaikki vanhat eristeet ja nyt täällä on vanha puurunko, mitä me ollaan oikastu. Me joudutaan vähän loveamaan sitä ja kiilaamaan samaan linjaan tämän ikkunoiden teräsrungon kanssa. Tässä vanhat eristeet oli, niissä oli sellaista pientä kosteusvaurioa, niin nyt tähän on tällainen homesuojatusta vaneerista tehty tällainen luiska, mistä, mitä pitkin se vesi sitten pääsee valumaan alaspäin. Tämän koko parvekerakenteen on todennäköisesti vesi päässyt läpäisemään aika rankasti. No niin, eli täällä nauhoitetaan meidän seinärappauksen pohjana toimivia kipsilevyjä niin, että saadaan saumat piiloon. Rappaus on itsessään materiaalit suht normaaleita ja nämä pohjat kanssa, mitä tehdään, niin ei poikkea tavallisista, mutta se erikoisuus tulee tässä käytettävän rappaustekniikan muodossa ja ulkonäössä sitten lopulta. Se on tarkkaan määritetty, miten se soveltuu tänne museo-olosuhteisiin. Sehän tarkoittaa jo sitä, että se valo ei silloin heijastu. Ja se kuvio tekee jo sen, sen heijastamattomuuden. Täällä on nyt tehty tätä kattoa, näitä puutöitä ja alusrakenteita tuonne talon eteläpäähän asti. Ja nyt tässä on tehty näitä jonkun matkan jo näitä kattopellityksiä. Ollaan edetty tänne ensimmäisen patjaikkuna juuripellitysten pariin. Ja tuossa nyt näyttäisi siltä, että ihan mukavasti ongelmitta näyttää toikin homma menevä. Kun se ensi viikolla pitää olla siellä pohjat valmis, vissi päässä tekemään ne ikkunamalleja, kato. Luulisin ainakin. Tai sitten menee viikko vielä ainakin. Ja jonkun verran ja täällä puutuu lauta ja me pistettiin väliaikaisesti tähän rankan pätkiin, että saisi tätä juurikin jonkun verran kato, niin kuin pohjan päälle, että ei ole ilma. Tätä rakennusalaa mä oon niin kuin kolmannes polvessa. Mä oon rakennuksilla lähtenyt jo vaahtosammuttumista vajan mukaan. Ja siellä vanhat konkarit, ne aina sanoo, että muista aina, kun sä teet. Teet aina niin kuin itselle tekisit. Ruuset ikkunat. Piti olla teräsrungot ja vain yksi tolppa löytyy. Eniten korjaustarpeessa oleva paikka tässä talossa on just nämä ruuset ikkunat. Että liittyy moneen asiaan. Että talon pystyssä pysymiseen ja energiatalouteen ennen kaikkea, mutta sitten myös sisäilmaa ja veden ja lumen ohjaukseen. Jos mulla on tänä. Ja tämän pitäisi olla ylhäällä. Täällä pitäisi olla tolppia ympäri, jonka päässä on. Mulla on vain yksi tolppa täällä. Niin se on vähän hutera. Jotain tarvitsisi tehdä. Ja sinne sitten tehtiin teräsrungot ja nyt ne on jäykät ja uskaltaa nukkua yön rauhassa. Mä sanon, että tämä mökki tästä lähtee, mutta ne ikkunat jää. On ne sillä lailla nyt, että ne on niinku pommivarmoja. Tässä on ihmetelty sitä, että miksi nämä on tehty niin huonosti alun perin nämä rusetti-ikkunat, niin on tutkittu vanhoja valokuvia
Että tässä on käytetty maastolavoja ja tietysti se on jo sellainen matka, että sieltä maastolavalta ei ole ylettänyt käsin tekemään tälle mitään. Et sit jengi on tullut tuolta titanisinkkipeltikaton tuolta tasaiselta lapeosuudella, hivuttautunut alaspäin sitten erinäköisillä koolingista naulatuilla lapetikkailla ja ehkä jollain hamppuköydellä, mikä on viritelty tuosta vyötärön ympäri. Sen enempää tekijälle kuin valvojallekaan, niin varmaan on ekana tullut tämän rusettiikkunan laatu mieleen, vaan lähinnä se, että selvii takas tuonne maankamaralle hengissä. Nythän tässä on tietysti meidän on mahdollista niin toteuttaa tämä rusettiikkuna parhaan tietämyksemme ja osaamisemme rajoissa, koska päästään nyt käytännössä niin kuin ylä- ja alapuolelta ja tästä sivusta ihan esteettä tämän homman kimppuun, niin että meillä on kaikki työkalut, mitä kuvitella saattaa tämän tekemisessä tarvitsevansa, niin on tässä niin kuin ihan käden ulottuvilla, eli ei tarvi alkaa sitten soveltaa. Ne, ketkä täällä on osallistunut, niin varmaan muistaa sitä, vanhusten taloskin muistelee niitä. Et on ne tietyt rakennukset jää aina mieleen. Sitten on semmoisia, ei mitään havaintoa, mutta sitten tällaiset poikkeavat, niin kyllä aina muistaa. Käynnissä tuolla IV-kanavien nuohous ja sähkötöitä tässä etunäyttämöllä. Teatterin mekaniikan asennuksien osalta niin tuolla takanäyttämöllä asennetaan nyt puolaavia koneistoja. Näyttämön katossa on jo kiinnitykset ja ripustukset paikallaan mekaniikkaa varten, että seuraavana laitetaan vaijerit paikalle ja aletaan nostamaan ansaita. Stephen Hallin vanhoja lavuaareja ja valaisimia ja muita, mitkä on sitten tuommoista jotain silmiiniä tai alumiiniä, ne väitetysti kai on. Että alumiiniksi ne tuntuu helvetin painavilta, mutta ne otetaan talteen ja ne käytetään lasikuulapuhalluksessa ja saadaan niistä sitten noin kaikki aikojen saatossa syntyneet jäkälät ja muut sienet pois. Ja sitten laitetaan takaisin. Seinä WC-istu on tietysti yksi semmonen, mikä on nyt kuuminta hottia joka paikassa. Ei jää sitten pöntötahke pölypaleroita. Siellä on nyt akustiikkarappaus menossa. Kattoo, mikä on nyt tehty siinä villalla tolviisiin, niin kun näkyy, ja se on sauma. Täällä ei pääse mielenkiinto herpaantumaan. Siitä tulee semmoinen kokonaisuus, että ei kerran elämässä. Mun mielestä ihan hauskaa, Markuksen mielestä varsinkin. Ja tää sitä nyt sit kärvistellään talvella. Että tää oli tavallaan sellainen dystopia, mitä niinku pelättiinkin, että moni asia ei ole mennyt vikaan, mutta tää meni sitten tavallaan niinku vikaan. Että on tähän niin kuin kohtalaisen paljon kiinnitetty huomioon tähän työvaiheeseen jo siitä lähtien, kun ne kattoikkunat hankkeen alkupuolelle purettiin ja todettiin, että ne on aika räjähtäneen näköisiä. Vähän reilu henkilöauton kokoisen rakenteen alueella on ollut niin kuin kuukausiksi ja yhteenlaskettuna niin kuin tuhansiksi tunneiksi sitä miettimistä. It's quite difficult to do because every single corner is not 90 degrees. When we demolitioned that the roof, it was really, really wet inside and like rusty nails and screws. So we don't want that anymore. So we tried to build it like it lasts forever, you know. So we want it weatherproof as much as possible. So the nice paintings stay dry. Kun nämä tilat maanantai luovutettiin ja täällä sitten tuossa viikonvaihteessa kiertelin, niin kattelin, että tavallaan on aika vaikea perustella sitä, että miten on saatu 10 kuukautta meneen tämmöiseen hommaan. Että tässä ei niin kuin ihan hirveästi sitä duunia ole ollut, mutta sitten taas päätökset on aika kauaskantoisia kuitenkin. Se mitä nyt tehdään, niin täytyy tehdä niin, että se kestää taas seuraavat 20 vuotta.
Neloskerros toimi oikeastaan pikkasen niin kuin protona, kun se uusittiin ripustuspisteitä tänne. Silloin kun Kiasma on rakennettu, niin täällä ei siinä mielessä ollut tarpeeksi ripustuspisteitä, joka on rajoittanut sitä, miten on pystynyt myös kattoa käyttää ripustuksessa. Mutta nyt sen voi tehdä turvallisesti. Tässä on gridi, joka on metri kertaa metri. Gridi 100 kiloa, jos sen on väärässä joka pisteestä. Ja siihen sitten joko esineitä tai teoksia tai videotykkää ja muuta saa heitettyä. Nyt ollaan Kiasman viidennessä kerroksessa. Tämä on luovutettu meille vähän aikaa sitten. Tässä taitaa olla 2 tai 3 eri leijeriä verhoja, jotta saadaan pimennettyä tämä sali. Just videoteoksissa esimerkiksi niitä on ollut hyvin haastava saada pimeäksi. Sitä on sitten niin kuin kotikonsteilla yritetty saada parannettua. Tämä on ollut pitkä prosessi löytää verhot, jotka toimii. Rakennushan on huippuarkkitehtuuria ja tässä on huippusuunnittelijat ollut. Tämä on niin kuin konstikas rakennus, että täällä on niin kuin eri rakenteiden liittymät. Niiden yhteensovittaminen on ollut tosi vaikeaa. Siis tämä on tämmöistä millimetriarkkitehtuuria alun perinkin ollut, niin me ei voida niin kuin paksuntaa seiniä esimerkiksi, koska ne liittyy ulkokulmissa toisiinsa ja lasiseinät. Kaikki nämä eri materiaalit liittyy toisiinsa. Me ei oikeastaan voida muuttaa yhtä. Se vaikuttaa heti 2-3 muuhun asiaan. Ja tämä on museo, siellä on tietyt sisäilmavaatimukset, siellä on kostutettua ilmaa, sitten siellä on taas kuivatusta välillä. Ja siinä mielessä nyt tämä meidän remontin tärkein osa on se, että me saadaan tämä ulkovaippakatto, julkisivut liittyminen ilmatiiviiksi niin, että siellä ei tapahdu mitään hallitsemattomia ohivuotoja. Se oli sillä tavalla tilanne, jota en koskaan unohtanut, koska silloin oli 1900-luvun syvin lamahetki niin kuin meidän alalla. Että lähes kaikki oli työttömänä. Olin vanhaa autoa korjaamassa ja tartuin puhelimeen Trasselin kanssa, ettei se sotkeudu vaseliinista. Ja tuli tällainen ehdotus, että Timo, että juttelin tässä Steve Hallin kanssa, että mietittiin, että voisi tulla projektinvetäjä tähän Kiasmaan. Joo, tässä isossa meneillä olevassa hankkeessa, niin mä olen toiminut ennen muuta näiden galleriatilojen ja julkisten tilojen uudistuksen suunnittelussa. Kun tänne museoon tulee, joskus jää seuraamaan ihmisiä, niin useat, varsinkin ulkomaalaiset, jotka ei ole täällä aikaisemmin käynyt, niin ne suorastaan haltioituu tullessaan tähän aulatilaan ja vaan yksinkertaisesti jää ihmettelemään tuota aulaa. Ja sitten sen jälkeen lähdetään ylöspäin tällaista ylijyrkkää ramppia, että hidastetaan ihmisen kulkemista. Ja siinä on sellainen vähän melkein niin kuin siirtymäriitti. Stephen Holling kävi varsinkin siihen aikaan, kun Kiasmaa piirrettiin New Yorkissa, niin italialaisessa ravintolassa lounaalla. Ja hän kertoi, että tämä idea tähän portaaseen on tullut siitä, kun kierittää haarukan ympärin niin kuin spagettia. Se on siitä alkaen sitä kutsuttu spagettiportaaksi. Tässä uudistuksessa on merkittävä uutuus on se, mikä ei ole nähtävillä, vaan se on oikeastaan kuultavissa. Eli tämä ei kaiju enää, tämä huone. Tämä taide on muuttunut aika oleellisesti tämän sisältö. Tässä on tullut huomattava määrä digitaalista taidetta ja kuvaa, ääntä. Ne alkoi olla liian kaikuisia siihen käyttötarkoitukseen nämä galleriatilat. Laserkeilaimella ollaan täällä Kiasmalla tallennettu eri vaiheissa. Eli sieltä näkyy koko katon alue. Ja myöskin kaikki henkilökunta, ketkä täällä on nyt ollut. Eli nämä näyttelyt rakennetaan niin kuin etukäteen ikään kuin virtuaalisesti. Se on yksi tärkeä niin kuin käyttö tälle 3D-mallille, jota te olette tekemässä. Että suunnittelu ja ylläpitokorjaukset ja tulevat joskus remontit. Niillä on myös tärkeää tietää, että mitä on piilossa. Lopputuloksesta, mitä nyt täällä alkaa jo olla sisätilat täysin valmiita, niin
niin voisin sanoa, että tämä on niin kuin vähintään yhtä hyvä kuin tämä oli alussa. Ja monin paikoin tämä on alkuperäistä parempi. Minusta nämä uudistukset on niin kuin onnistuttu sovittamaan tähän luontevasti. Ja tosiaan, jos yleisö ei huomaa mitään, niin silloin mun työ on mielestäni onnistunut niin kuin parhaimmalla mahdollisella tavalla. Tervetuloa Kiasman harjanostajaisiin. Mutta kun on ihan pakko kysyä teiltä yksi asia. Onhan tämä harjakaiset tai tämä harjanostajaiset konsepti teille tuttu? Koska mä oon ainakin ymmärtänyt, että ne järjestetään ennen avajaisia. Oletko ymmärtänyt tätä ihan väärin? Ensimmäistä kertaa varmaan vietetään harjakaisia avajaisten jälkeen. Eli annetaan oikein isot aplodit näille harjakaisille ja teidän avajaisille. Tämä rakennustahan ei ole suojeltu millään tavalla, mutta me Senaatissa ollaan kyllä lähestytty tämän rakennuksen korjaustoimenpiteessä tai ylipäätään tämän rakennuksen ylläpidossa sillä lailla, että tämä on suojeltu rakennus. Ja me aiotaan jatkossakin pitää tästä hyvää huolta. Tämän hankkeen tavoitteena on ollut peruskorjata tämän valtion keskeisen museorakennuksen teknisesti hyvin riskialttiiksi ja niin kuin osoittautuneet julkisivu- ja vesikattorakenteet. Tämä on oikeasti laajentunut aika paljon siitä, mitä me ihan alun perin ajateltiin. Ja on niin kuin perusteltua ja järkevää toteuttaa tämmöisiä hankkeita kerralla sitten mahdollisimman paljon, kun tämmöisiä havaintoja tulee. Että joudutaan ehkä välttämättä ihan heti tähän palaamaan. Harjanostajaiset on aika perinteinen rakentajien juhla ja tänä päivänä valitettavasti on pikkusen katoavaa kansanperinnettä, etenkin kun kuuntelin tuossa meidän pöytäseurueessa noiden harmaan päästä herrasmiesten juttuja, niin on ollut kovia bileitä. Läheskään kaikilla työmailla ei nimittäin enää tänä päivänä vietetä harjanostajaisia. Joten kiitos tilaajalle myös tämän tilaisuuden järjestämisestä ja ennen kaikkea perinteiden valmisesta. Meillä on ollut aika poikkeuksellisia rakenteita peruskorjauksille, ominaista muutosta, yllätystä lähtötiedoissa, vaativaa olosuhdehallintaa, käyttäjäläsnä, taidetta varastoituna työmaa-alueen välittömässä läheisyydessä, tietysti rakentaminen korona-aikana ja nyt sitten vielä viimeisin kierrepallo tähän lopuksi tämä materiaalien saatavuuspula ja hintojen nousu, minkälaista nyt ei ole niin kuin rakennusalalla varmaan ikinä aikaisemmin nähty. Joten tämän listauksen jälkeen voidaan kyllä todeta, että te olette onnistunut hienosti. Joo, katolla on kohtalaisen paljon duuneja sitten tuossa. No maailmanmarkkina on ollut tuo messingin saanti aika heikko. Sitten niitä tulee tässä pitkin kevättä ja kesää vielä esimerkiksi messinkilevyjä ja muuta. Ja sitten tuossa nyt no julkisivuja viimeistellään just siinä mielessä, että miten on saatu noita telineet sääsuojia pois. No niin, nyt tässä ollaan semmoisessa vaiheessa, että puretaan tätä telinettä ja sääsuojaa nyt sitten taas. Edestä pohjassa päästään tätä peltikattoa jatkaa tonne eteläpäähän ja pääsisäänkäynnille. No aika monta arvioa tässä on ollut. Keke sanoi eilen, että tämän kuun ensi kuun aikana saadaan peltit paikalle ja lähdetään himaan täällä. Alkaako jo riittää tää kiesi? Joo, kyllä. Ihan varmasti. Oispa kaljaa. Hyvää huomenta. Pa!
2 vuotta piti odottaa, että saatiin allas valmiiksi, että pystyttiin viilentämään nämä kuohuviinit siellä, ja nyt se sitten vihdoinkin on totta. Ja mä haluan tosi lämpöisesti kiittää kaikkia meitä siitä, että me saatiin tämä aikaiseksi ja pysyttiin vielä niin väleissäkin, että voidaan kuohuviinillä skoolata yhdessä. Välillä oli ehkä vähän raskasta, mutta näin niin kuin jälkikäteen niin pelkästään niin kuin positiivisia muistoja tästä meidän yhteistyöstä. Näin vanhana judokana mun teki vaikutuksen tämä hankeryhmä ketteryys. No kyllä siinä tuli aika monta detaljia. Mä en nyt ulkoa muista, kuinka monta detaljia siinä loppuvaiheessa oli piirretty, mutta kyllä niitä arkkitehdin kanssa tehtiin todella paljon yhteistyötä. Tämä on yksi niistä työmaista, joka nousee ihan kirkkaasti kärkeen sillä, että porukka teki niin hyvin yhteen. Vanha totuus tulee ongelma, niin aina löytyy monta ratkaisua. Niin kuin kuultiin, niin niistä sitten seulottiin detaljikan kautta oikein. Siinä se nyt on. No kiitos yhteistyöstä ja siis lyhyesti, että me tehtiin se. Jippii!